Mä oon aikuisopiskelija ja minulla on 2 vuotta aikaa suorittaa nämä opinnot. Ja nyt on toinen vuosi. Ja ensimmäisenä vuonna oli maalausta ja piirtämistä ja kuvarakentamista. Ja nyt sitten toisena vuonna on ollut tätä grafiikkaa, mikä on mulle uusi asia. Ja tässä on paljon kokeiluja. Tällä hetkellä tehdään metalligrafiikkaa ja monotypioita. Aikaisemmin tehtiin puupiirrosta viime vuonna ja nyt sitten seuraavaksi me mennään syövytystekniikoihin, mutta se ei ole vielä, että nyt tehdään monotypia. Pitsin tänne, johon on pelattu väri. Laitetaan tänne papereiden suoja.